Morjesta vaan kaikille. Tää on yhteistyövideo Veemiki Veen kanssa. Ne lähetti mulle tuolta tämmösen matkakapini repun. Tää on tullut suoraan Amazonilta, niin lähetäs kattoo, miltä se oikein näyttää. Mulla ei mitään hajua, että minkälainen tää on, mutta tää pitäisi olla semmonen reppu, mikä on Ryanair yhteen sopiva. Jonka sais ottaa myös näihin muihin halpalentoyhtiöihin ilmatteeksi mukaan. Minkä voi työtää sinne istuimen alle kätevästi. Mutta lähdetään katsoa, miltä tää näyttää oikein. Tää tuli tosi nopeasti tää reppu tuolta Amazonista. Veemiki V otti minuun yhteyttä ja kysyivät, että haluanko tämmöisen repun. Niin totta kai minä halusin ja minullahan on tarvetta, koska matkustelen ja tarvitsen tämän kokoista reppua. Reppu on tämmönen. Onko tää harmaa vai hopean värinen? Itse olisin kyllä ehkä pitänyt mustasta väristä, mutta tällaisen ne nyt lähetti. Mä laitan tuohon Amazonin linkin tuohon alas videon kuvaukseen, mistä voitte tilata tällaisen repun. Tää maksaa noin 40 euroa. Mutta. Päällisin puolenhan tämä vaikuttaa aika hyvälaatuiselta. Vetoketjut on suhteellisen hyvät ja tämä materiaali on aika hyvän laatusta. Tämä on nyt aika. Mä en tiedä paljon tämä painaa, onko tämä noin alle puoli kilo. On tää varmaan hieman enemmän. Mutta lähetäs katsoa, miltä tää oikein tää näyttää. Tän pitäisi olla se 40 senttimetriä kertaa 20 kertaa 25, joka on sallittu juuri sinne Ryanairin istuimen alle ilmatteeksi. Sitten joutuu maksamaan, jos menee ylitä. Tässä muuten on tämmöinen USB-piuha. Eli tähän voi laittaa vaikka powerbankin ja ladata sitten kännykkää samalla. Lähetäs kattele. Tää on suhteellisen pieni kokoinen ja katsotaan ihan olkaimet on. Laitetaan sitä ihan päälle. Minun mielestä tämä on ihan hyvä. Mutta jos haluatte tilata tämmöisen vastaavan repun, näitä on erilaisia värejä, on mustaa ja sieltä voitte käydä katsoa sieltä linkistä Amazon verkkokaupasta. Ja jos piditte videosta, ei muuta kuin peukku pystyy ja tilatkaa kanava. Moi moi!